Aloitetaan aloitusnäytöltä, eli kojelaudalta siirry sieltä tiliosioon. Täällä näet henkilökohtaiset somealustat, jotka voit yhdistää. Aloitetaan LinkedInistä. Tarvitset siihen omat LinkedIn-kirjautumistietosi. Seuraavaksi yhdistät Facebookin henkilökohtaiseen tiliisi. Kirjaudu sisään Facebook- ja Instagram-tiedoillasi. Varmennus voi vaatia myös WhatsAppin käyttöä. Tämä johtuu siitä, että alustat haluavat aina varmistaa, että kyseessä on oikea käyttäjä. Vasta sen jälkeen voit, jos sinulla on oikeudet, yhdistää yritystilit. Klikkaa kaikki näkyvät valintaruudut, jotta annat tarvittavat luvat. Siirry sen jälkeen Instagramiin ja klikkaa siellä jokainen valintaruutu, myös yritystilin ruudut. Nyt yhdistetään yritystilit. Siirry tiliosioon ja valitse sieltä yritystilit sosiaalisessa mediassa. Paina lisää yrityssivu painiketta. Sieltä löydät kaikki alustat, joihin sinulla on oikeudet. Yhdistä yrityssivu, jota haluat käyttää julkaisujen jakamiseen. Jos yhdistät Facebook-sivun, Instagram yhdistyy automaattisesti, sitä ei tarvitse tehdä erikseen. Sama homma LinkedInille. Nyt voit jakaa julkaisuja yrityssivullasi. Saat push-ilmoituksen tai sähköpostin heti, kun julkaisu on valmis jaettavaksi. Jos sinulla on oikeudet, voit vielä muokata tekstiä. Sen jälkeen voit joko jakaa julkaisun heti tai ajastaa sen. Julkaisu on nyt jaettu yrityssivullasi.
Vihreä ruksi tarkoittaa, että julkaisu on jaettu onnistuneesti. Jos näet punaisen ristin, sinun täytyy yhdistää tilit uudelleen. Irrota ensin yrityssivut, yhdistä sitten henkilökohtaiset sivut uudelleen ja lisää yrityssivut sen jälkeen takaisin. Tämä johtuu siitä, että somealustat pyytävät ajoittain uutta yhdistämistä tietoturvasyistä.